Päivää. Päivää. Ja mitähän sitä saisi olla? No hetkinen. Mitä nämä maksaa? Ne on 16 markkaa kilo. Tuo. 22 markkaa kilo, mutta saa puolen kilon pakkauksessakin. Se on 9 Tämä maksaa. 9 markkaa on tämä. Sekin. Entäs tämä? Se on taas 11 markkaa. Mitä punajuuri maksaa? 15 markkaa purkki. Vielä sekin. Entäs punakaalisalaatti? 4,5 markkaa. No entä tämä? No se on taas 9 markkaa. Mitäs munkit maksaa? Ne on 2 markkaa kappale. Kuulkaas mitäs tää nyt oikein tarkoittaa? Aikooks herra nyt ostaa jotakin vai? No kyllä tietysti, mutta kaikki mitä minä aion ostaa maksaa rahaa. Että mitä? No mikä maksaa 16 markkaa, mikä maksaa 25 markkaa, mikä maksaa 3 markkaa, tai kaikki maksaa rahaa. Ettekö rahaa? Niin. No millä se herra sitten aikoo ostella, jos ei rahalla? No prosenteilla. Siis, miten niin prosenteilla? No prosenteilla. Mitä hemmetin hyötyä niistä prosenteista, jos ei niillä mitään saa? Ihmeen prosenteilla. No niillä prosenteilla, joita ne tuppaa palkan päälle. Ensimmäisen kerran elämässä minäkin sain palkankorotuksen 6%. Sitten kun minä lähden niitä kauppaa tuhlaamaan, niin kaikki maksaa vaan rahaa. Eikä prosentilla saa yhtään mitään. Kuulkaas, nyt te olette tavallaan vähän väärässä. Katsokaas, kyllähän prosenteilla saa. Ai, no mitä niillä saa? Niin, no ei siis tietenkään prosenteilla saa. No niin, no mitä te sitten sanotte, että niillä saa, jos ei niillä kerran mitään saa? No katso, ei siis prosenteilla saa, mutta niitä vastaavalla rahamäärällä kyllä taas saa. Jaha. No minkäköhänlaista rahamäärää se 6% vastaa? Minä sitä voi tietää. No niin, ette tiedä. Mikä hemmetin myyjä se tommonen, joka ei mitään tiedä? Kuulkaa, se teidän pitäisi tietää itse. Niin, minä tiedänkin. Mulle annettiin 6% palkankorotusta eikä penniäkään rahaa. Tämä taitaa olla kyllä semmoista hemmetinmoista kieroilua koko homma. Ihmiselle annetaan niin mukaan 6% lisää palkkaa, että se tulisi hyvälle tuulelle. Sitten kun se menee ostelemaan, niin ei se mitään saa. Kuulkaa, antakaa nyt kun minä selitän. No selittäkää. No katsokaa. Se 6% vastaa jotakin rahamäärää. Mitäköhän rahamäärää? No sitähän minä just en tiedä. No on siinä kans selittäjä. Mikä hemmetin selitys se tommonen on, ettei mitään tiedä? No kun se riippuu teidän palkasta. Miten niin se siitä riippuu? No siitä, että paljonko tämä 6% on teidän palkasta. Se ei riipu yhtään mitään siitä palkasta, vaan sen palkan päälle pantiin 6%. Ymmärrätkö? Ei se 6% ole minun palkasta, vaan sen palkan päälle. Ei sillä ole mitään tekemistä sen palkan kanssa. Se on ihan semmoista ylimääräistä korotusta. No voi itku sentään. No kyllä tämä näköjään itkuksi muuttuu. Ainoa kauppa, missä tuotteeseen on selvästi merkitty tämä hintaprosentti, on alkoholiliike. Ja kyllä oli kallista. Kun minä menin viinakauppaan, niin eihän sillä 6% saanut yhtään mitään. Joka ainoa pullo maksoi siinä noin 15-30%. Ja ajatelkaa, miten kallista puhdas pirtukin on. 96%. No eihän sitä ollut edes myytävänä. Ei varmaan kukaan ostaskaan niillä hinnoilla. Kuulkaas nyt. Ei se prosenttimäärä pullon kyljessä ole suinkaan sen hinta, vaan se tarkoittaa, että paljonko siinä pullossa on alkoholia. Että mitä? Että siis paljonko siinä pullossa on alkoholia. No ette taida olla mikään ryyppymies, kun tollasia juttelet. Kuulkaa, minä olen ryypännyt niin paljon, että minä kyllä tiedän. Ai ettäkö, juttu on sillä lailla, että jos pullon kyljessä lukee, että 10%, niin teidänkö mielestänne siinä pullossa on silloin vain 10% alkoholia, niinkö? Just niin. Kuulkaa, kyllä ne on kaikki täysin korkkaamattomia pulloja. No jos siinä olisi vain 10% siinä pullossa, niin siinähän olisi vain tippa pohjalla. Mutta yhdestäkään pullosta ei ole koskaan maistettu. Ne ovat aivan täysiä. Jokaisessa pullossa on 100%. No enpä nyt ole tiennyt, että tämmöistä asiaa nyt on näin vaikea selittää. Näkyy olevan aika vaikea. Tekin vaan koko ajan selitätte ja puhutte ihan puppoja. Prosenteilla ei kuitenkaan mitään saa. No ei tietenkään prosenteilla, siis pelkillä prosenteilla. No mitään muuta mulla ei oo. Palkkarahat on mennyt. Pelkät prosentit on tähteellä.
Se löytyy. Se löytyy. Niin mikä löytyy? No sellainen artikkeli, minkä minunkin palkanlisäykselleni saa. Mikä se tuossa on? Mitä siitä? No katsokaapa tuosta. Tuosta noin. 2,5%. No niin, sillä lailla. Löytyyhän se, kun vaan jaksaa etsiä. Hetkinen siis. Tämän pullon hinta on 2,5%. 6% minä saan 2 pulloa. 2 pulloa ja vielä jää prosentti ylikin. No niin, hyvä. Minä otan nämä. Nämä tekee siis yhteensä 5%. Mulla on vain 6% maksumääräys. Voitteko te antaa 1% takaisin? No kun minä en voi antaa takaisin sitä 1%, uskokaa nyt! Ei sellaista prosenttia ole olemassakaan, se on täysin mahdotonta! Älkää kiihtykö, älkää kiihtykö. Hetkinen, nyt minä keksin. Tykkäättekö te oluesta? Minä pidän oluesta valtavasti, mutta mitä se tähän kuuluu? Kyllä se kuuluu. Katsokaapa. Minä otan tämän 3. pullon. Ja nyt te juotte tästä pullosta 1,5% verran pois ja sitten minä otan nämä mukaan. Eikö niin? Aivan. Eiköhän tämä mahata olla oikea ratkaisu. Näinhän tämä käy. Että hyvästi vaan selvä päivä. Ja yksin te voitte repiä lisää koreja sieltä ja ruveta korkkaamaan niitä. Katsotaan, asia on niin, että minä kun juon, minä juon 100%, minulle kun ei vähempi maistu. Niin. Minä näitä mossuttelen tässä auki. Näitä on kyllä niin paljon, että jos te meinaatte koko 100% juoda, niin siinä saa sanoa hyvästi huomisellekin selvälle päivälle.